se perusuunnissa viimeisessä erässä. Siirrytään seuraavaksi lajiin 8, joka on miesten vastaava 200 metriä perusuunnia. Siinä onkin sopivasti sitten tasan 8 uimaria. Radalla 1, Kasper 1, Svinklad Rovaniemi. Rata 2, Tami Karttimo, Svinklad Rovaniemi. Rata 3, Joonas Puitunen, Oulun uinti. Rata 4, Riku Ylikäppä, Kyvin Untaseura. Rata 5, Topi Lukkarinen, Svinklad Rovaniemi. Rata 6, Peeti Veijonen, Svinklad Jyväskylä. Rata 7, Oliver Kela, Svinklad Rovaniemi. Ja rata 8, Ville Korpilähde, Svinklad Rovaniemi.